Tervetuloa Oikea puhetta -ohjelman pariin. Tänään meillä on vieraana Suomen Yrittäjien varatoimitusjohtaja Anssi Kujala. Terve vaan kaikille. Tänään keskustellaan Kyrön käräjistä. Olet ollut ihan alusta asti järjestämässä Kyrön käräjiä yhdessä Panu Laturin ja Esa Niemisen kanssa. Tämä on nyt toinen kerta, kun tilaisuus järjestettiin. Miten tämä on saanut alkunsa ja mikä tässä on oikeasti niin kuin tapahtuma-idea? Kerro vähän. No silloin on aika pitkäkin historia sillä idean synnyllä. Siinä itse asiassa vuosien varrella Esa, Panu ja minä käytiin keskusteluja, kun ollaan asuttu pääkaupunkiseudulla ja pitkään kaikki ja täältä kotosin kukin oman aikanansa muuttanut tuonne etelän reuna-alueelle. Vuosien varrella, kun ollaan oltu toistemme kanssa tekemisissä työn myötä tai sitten muuten oltu niin kuin tavattu, niin todettu, että Pohjanmaalta puuttuu tämmöinen niin kuin Vaasa ja Seinäjoen yhteinen tahtotila. Että mäkin olen erilaisissa työtehtävissä, kokoomuksessa, yrittäjäjärjestössä, valtiohallinnossa, politiikassa, niin mä harvoin kuulen semmoisia viestejä, jossa Seinäjoki ja Vaasa sanoo yhdessä, että me halutaan tämmöinen asia, että me ajetaan tätä yhdessä. Ja se vähän poikkeakin maan muiden osien välillä, että tuolla on hankkeita, vaikkapa ratahankkeita tai tiehankkeita, jossa useampi maakunta, jopa useampi kaupunki yhdessä ajaa. Ja kovin harvoin on törmännyt siihen, että Vaasa ja Seinäjoki on ajanut jotakin. Näin oli ainakin yhdessä vaiheessa. Ja sitten me monta kertaa esitettiin täällä Pohjanmaallakin tutuille, että eikö kannattaisi järjestää yksi tämmöinen alusta, keskustelufoorumi, jossa puhutaan yhteisistä asioista. Aika usein vastaukseksi tuli sitten se, että meillä on paljon tapaamisia, että meillä on niin kuin monia foorumeja, joissa puhutaan, ja pikkusen kun raaputti pintaa, niin sieltä kävi ilmi, että kyllä on kabineteissa tavattu ja käyty sinänsä niin kuin tärkeitä keskusteluja, ja enkä voi vähätellä aikaansaannoksiakaan, en ala sillä tavalla niin kuin moittimaan. Mutta tämmöinen avoin, julkinen, vähän haastava foorumi puuttu, ja siihen ei oikein kukaan ideaan tarttunut, ja me sitten todettiin jossakin vaiheessa, Helsingissä tavattiin Panu ja Esan kanssa, että järjestetään me itse tämä vähän niin kuin tämmöisenä kotiseuturakkauden nimissä, vähän ulkopuolisina, ilman mitään jännitteitä, ja koska meillä ei ole mitään sinänsä niin kuin tavoitteita täällä niin kuin henkilökohtaisesti tällä alueella, niin alettiin sitten puuhaamaan tätä ensimmäistä tilaisuutta, joka pidettiin tietenkin Isossa Kyrössä sitten ensimmäisen kerran 2018. Ja eilen pidettiin sitten tämä historian toiset Kyrön käräjät Seinäjoella. Mitä tästä keskustelusta jäi päällimmäisenä mieleen? No mä sanoisin näin, että nyt oli selvästi niin kuin parempi henki. Eli viime kerralla mua jäi vaivaamaan se, että jotkut, vaikka me nimenomaisesti korostettiin, että kyse ei ole hallinnollisista rajoista tai Vaasa ja Seinäjoen liittämisestä yhteen, niin siellä jäi semmoisia vähän jännitteitä, että joku luuli jostakin syystä, että tässä ollaan pakottamassa johonkin. Mutta eilen oli sillä tavalla myönteisempi ilmapiiri, että kaikki oivalsi sen ajatuksen, että ollaan koolla keskustelemassa, vaihtamassa ajatuksia, ja meidän itsemme pitäisi tällä alueella vähän tehdä ja pohtia, että miten niitä yhteisiä vahvuuksia olisi. Ja se tunnelma ei ollut sillä tavalla aavistuksen jännitettä, nyt, kun se oli Isossa Kyrössä. Ja minusta se täyttää nyt sen tavoitteen, joka meillä on ollutkin. Eli että syntyisi tämmöistä niin kuin luottamuksellista keskustelua, vähän hullujakin ideoita. Että se oli niin kuin päällimmäinen se tunne, myönteinen tunne siitä eilisestä. Toki monta sitten yksityiskohtaa puheenvuoroista ja ehdotuksista, mutta mä korostaisin tätä tunnelmaa, virittymistä. Ehkä tässä myös korostus, että pohjalaisilla on ollut nyt vähän aikaa sulatella jo, että mistä Kyrön käräjissä on kyse. Joo, siinä on oivallettu, vaikka eihän tässä niin kuin parin vuoden aikana Kyrön käräjät ei ole sillä tavalla niin kuin aktiivinen alusta, millä ei ole mitään Facebook-sivuja tai nettisivuja, vaan me on päädytty siihen, että me toimitaan tällä tavalla, että aika jo järjestetään tilaisuus, mutta että se oli paljon paremmin tiedostettu se perusajatus. Ja vaikka mäkin teen työtä ja asun perheeni kanssa pääosin tuolla Etelä-Suomessa, mutta mulla on täällä vapaa-ajan asunto ja tapaan paljon ihmisiä, niin aika usein on sitten niin kuin ihmiset puhunut Kyrön käräjistä ja tässä niin kuin parin vuoden aikana saanut käydä keskustelua siitä ja näköjään se niin kuin uppoaa aika hyvin. Se koetaan tarpeelliseksi, josta kertoo sekin, että kuinka suuri kiinnostus ihmisillä
on ollut tätä tilaisuutta ja sen teemoja kohtaan. Kyllä. MDI:n johtava erikoisasiantuntija Timo Aro pohti erilaisia yhteistyömuotoja ja alueiden välistä kilpailua. Aro esitti vaihtoehtoisia tulevaisuuspolkuja, joista oikeaksi vaihtoehdoksi hän nosti aidon kumppanuuden. Minkälaista yhteistyötä hän tällä tarkoitti? No, Timolla oli sinänsä niin kuin hyvin teemaan sopiva kattaus siinä. Hän esitteli siinä niin kuin 4 erilaista vaihtoehtoa, mitä se voi olla. Kilpailua tai retorista yhteistyötä tai sitten tämmöinen kaksoiskaupunkiajattelu. Ja kyllä Timo ajattelee samalla tavalla kuin me on Esa ja Panun kanssa alun perin ajateltukin, että syntyisi tämmöistä aitoa kumppanuutta, joka on joskus tapaus ja tarvekohtaista. Eli siihen liittyy joku yhteinen ajettava iso asia. Mutta missään nimessä ei ole tämmöistä niin kuin hallinnollista rajoista tai niiden poistamisesta tai niihin liittyvää keskustelua. Eli sen ei saa olla tämmöistä, niin kuin, jossa joku kokee menettämänsä jotakin, vaan kysymys on siitä, että löytyy niitä yhteisiä tavoitteita. Mä esitin toiveen eilen tilaisuuden lopussa, että nyt määriteltäisiin noin 5 semmoista keskeistä aihetta, johon seuraaviin käräjiin mennessä syntyisi joidenkin porukoiden toimesta. Minusta sitä koppia pitäisi vähän useampien ottaa, ei pelkästään se kaupunkien tai maakuntaliittojen, vaan esimerkiksi yrityksien yhdessä, niin löytyisi esimerkiksi 5 teemasta tämmöisiä aiheita. Niitä eilen kyllä tuli hyvin esille, mutta niihin pitäisi vaan tarttua. Ja sanoitkin siellä tilaisuudessa, että seuraavat kyrönkäräjät on vuoden päästä Vaasassa, niin tässä on selkeä deadline, joo, että mihin asti. Joo, ensi vuonna elokuussa Vaasa-festivaalien yhteydessä, niin me järjestetään 3. kyrönkäräjät, ja mä toivon, että näihin aiheihin, jotka eilenkin esille tuli, niin niihin sitten tartuttaisiin. Ja kyllä keskustelujen jälkeen perusteella niin niihin ollaan tarttumassakin, joka on positiivista. Se on ihan toinen verrattuna ison kyrön tilaisuuteen, niin sen jälkeen ei kovin paljon semmoisia yhteisiä, niin kuin selvästi niin kuin päämäärätietoisia hankkeita syntynyt, mutta nyt toivon niitä syntyvän. Kyllä. Aron ja myös muiden keskusteluissa nähtiin haasteellisena tämä nuorten muuttaminen opintojen perässä muualla. Kriittisenä pidettiin sitä, että miten nuoret saadaan palaamaan. Nousiko tähän keskusteluun konkreettisia keinoja? No, tämä on todellinen haaste. Siellähän loistavat nuoret puhujat toi esiin tämän muun muassa, että kauppatieteen opiskelijoista vaikkapa Vaasasta valmistuttua 50% muuttaa Uudellemaalle. 50% on tosi paljon. Teknisen alan opintoja tekevistä se osuus oli paljon pienempi, joka lähtee täältä pois. Se kertoo tietenkin työpaikkarakenteestakin. Mutta kyllä iso vahvuus olisi sillä, että Seinäjoki ja Vaasa yhdessä pohtisi, että millä tavalla täällä syntyneet asuvat nuoret opiskelisivat täällä, pysyisivät täällä pidempään, mutta myös muualta tänne tulevat nuoret, jotka valmistuttua, niin löytäisivät täältä sen niin kuin elämänuran joko palkkatyössä tai sitten yrittäjänä. Ei siinä konkretiaa kovin paljon vielä tullut, toivotaan, että sitä syntyy, mutta minusta tämä nuorten opiskelijoiden havainto myös siitä, että opiskelijoilla ja sillä, että miten ne näyttäytyy sen kaupungin brändissä ja kuvassa, niin on tosi iso merkitys. Yleensä sanotaan esimerkiksi, että metropolialueet, niin kaiken muun metropolialueen niin kuin tunnusmerkkien lisäksi, niin siellä pitää olla riittävästi massaa opiskelijoita ja tietysti myös niin kuin kansainvälisyyttä ja opiskelijoita eri puolilta maailmaa. Se on se yksi voimavara. Sitten elinkeinoministeri Mika Lintilä haastoi pohjalaiset mukaan talkoisiin. Hän esitti, että Etelä-Pohjanmaa ja Pohjanmaan maakuntia lähdetään mukaan alkusyksystä 2020 käynnistyvään PK-yritysten kasvu- ja kansainvälistymisvalmiuksia tukevaan ohjelmaan. Onko tästä lääkkeeksi alueen nousuun? Ministeri Lintilän puheenvuorossa oli monta hyvää näkökulmaa ja elementtiä. Se oli aika kannustavakin puheenvuoro Seinäjoen ja Vaasan seutujen väelle. Tämä lopussa heitetty esitys, niin arvostan, että tämmöinen ohjelma on siellä käynnistymässä, mutta mä en usko, että se yksin niin kuin ratkaisee tätä tekijää. On totta, että esimerkiksi viennin osuus täällä Etelä-Pohjanmaalla on paljon pienempi kuin Vaasan rannikkoseudulla. Meidän viesti kyrönkäräjien yhteydessä on ollut se, että tämän Etelä-Pohjanmaan elintarvikeklusteri ja rannikko-Pohjanmaan energiaklusterin, niin pitäisi oppia toisiltaansa ja pystyä vahvistamaan yhdessä sitä vientiulottuvuuttakin. Ja on totta kai niin, että tämmöinen työ- ja elinkeinoministeriön ELY-keskuksien kautta rahoitettava hanke sitten vauhdittaa sitä, mutta yksillä hankkeilla sitä ei hoideta. Siinä vaaditaan, ja totta kai tällä alueella on tehtykin pitkäjänteisesti työtä
yhden näkökulman tähän vielä ottaisin tästä, mikä eilen tuli havaintona, joka liittyy tähän vientiinkin, mutta ennen kaikkea alueen houkuttelevuuteen ja matkailuun, on se, että jos tuolla missä päin tahansa muualla puhutaan Pohjanmaasta, niin ihmisille Pohjanmaa on käsite sinänsä, sillä on myönteinen lataus, mutta se Pohjanmaa voi olla yhtä lailla Ähtäri kuin Vaasa tai Härmä. Ja matkailumielessä ei kannattaisi pohtia minkäänlaisia rajoja, vaan paremminkin brändätä tätä Pohjanmaata kokonaisuutena. Ei puhua Etelä-Pohjanmaasta, Rannikko-Pohjanmaasta, vaan Pohjanmaa on se juttu, jonka ihmiset tunnistaa ja arvostaa. Aluetta, niin kuin näitä hallinnollisia rajoja tuntemattomat ihmiset, niin hehän kun he lähtee Pohjanmaalle, niin he voi yhtä hyvin mennä Ähtärin katsomaan pandoja kuin Powerparkkiin tai Vaasaa. Eli tämä vahvuus kannattaisi niin kuin muistaa tässä kokonaisuudessa. Ja Pohjanmaalla välimatkat loppujen lopuksi on hyvin lyhyet. No tämähän on, tämähän on siis tämä noin 70 kilometriä Seinäjoen ja Vaasan matkakeskuksen välillä. Sehän on koomisen lyhyt matka. Näitä pitäisi käsitellä niin kuin yhtenä työssäkäyntialueella. Jos vertaa tuonne Uudellemaalle ja pääkaupunkiseudulle, niin siellä on paljon pidempiä työmatkoja, kun tehdään. Että tässä nähdään vähän niin kuin liian... Tässäkin nähdään tämmöinen raja, vaikka tämä pitäisi niin kuin tarkastella yhtenä kokonaisuutena. Tämä Seinäjoelta Vaasaan ulottuva nauhamainen niin kuin yrityksien ja niin kuin asuinalueiden ketju pitäisi nähdä vahvemmin. Kyllä. Ja kiitoksia tästä keskustelusta ja jatketaan sitten vielä yrittäjien asiasta seuraavassa lähetyksessä. Ja kiitoksia kotikatsomoihin. Kiitoksia.